Kukas sä olet? Moro! Aloitetaan uusi ohjelmasarja ja tehdään tutuksi ihmisiä. Tapio Reini SSR-radiosta. Kukas sä olet? Mä olen Tea Ekholm. Mitäs täällä puuhailet ja miksi tänne yleensäkin tulit? Mä oon toimittaja ja tällä hetkellä mä toimin täällä Helsingin Uutisten Tallinnan kirjeenvaihtajana. Kauanko sä olet ollut täällä? Mä olen ollut täällä kuule jo 10 vuotta. Mitäs tykkäät? Tykkään ja olen viihtynyt, sen takia olen täällä edelleen. No meinaatko täällä sitten kuitenkin olla kauemminkin vai onko suunnitelmissa nostaa sitten kytkintä? No ei ole ainakaan vielä suunnitelmissa nostaa kytkintää. Tää on kiva raportoida Tallinnan ja Viron asioista tonne helsinkiläisille, niin mihinkäs täältä lähtisi? Mitä sä silloin teet, kun et tee mitään? No silloin mä yleensä tartun kirjaan ja lueskelen tai sitten käyn elokuvissa. Kiitos Tea.